Mä oon Jarkko Heiskanen. Kysely keskiviikossa tällä kertaa on koulutukseltani kardiologi ja erikoistun liikuntalääketieteeseen ja vastailen noihin kysymyksiin, mitä meille tänne PNK:n someen oli tullut. Jos juoksu kulkee ja mitään muita oireita ei ole, ja ne tykyttelyt on lyhytkestoisia, niin silloin tosi harvoin. Että jos mietitään niin kuin vaarallista tykyttelyä, joka tulee urheillessa, niin tyypillisiä piirteitä on se, että se suorituksen joutuu pysäyttämään, siinä tulee rintakipua, tai sitten siinä tulee jonkinlaista pyörtymistuntemusta. Myöskin se, että jos ne tykyttelyt voimakkaasti lisääntyy aina lähestyessä huippurasitusta, niin se on semmoinen niin kuin kardiologin korvaa huolestuttava piirre. Jos tämmöisiä tykyttelyjä esiintyy, niin jos ne on ihan lyhytkestoisia, muutama sekunti, ja ne ei mitenkään haittaa, ja niitä ei arjessa ole muuten, niin en olisi isosti huolissaan, mutta sitten jos ne alkaa olla pidempikestoisia, ne rupeaa olemaan epäsäännöllisiä, tai että ne rupeaa oikeasti haittaamaan niin kuin elämää ja tekemistä, tuntuu, että kaikki ei ole kunnossa, niin sitten ehdottomasti lääkäriin. Ja monella urheilijalla tai liikkujalla on nykyään semmoinen älykello, joka osaa ottaa myös EKG-tallenteen, niin jos semmoisen saa otettua sillä lailla, että se onnistuu se tykyttely saada siihen kiinni, niin se kannattaa ehdottomasti ottaa se tallenne mukaan sinne lääkäriin, koska se voi nykypäivänä jo osan diagnoosista tuoda ainakin. Ylikunto ei oikeastaan, jos sä tulet kardiologin vastaanotolle lepotilanteessa, niin siinä sydämessä tyypillisesti näy, että jos vaikka tehdään ultraäänitutkimusta, poikkeustilanne on se, että jos on tehnyt vaikka jonkun maratonin tai ultramatkan suoritteen tuoreeltaan, niin silloin voi olla, että se sydämen pumppauskyky on väliaikaisesti heikentynyt, mutta se normalisoituu muutamassa päivässä. Ylikunnon diagnostiikka on sitten enemmänkin niin kuin kokonaisvaltaisempaa. Sydänasioita, jos mietitään, niin leposyke voi olla semmoinen muuttuja, jos sitä on seurannut, niin siitä voi olla hyötyä, tai sitten HRVstä, eli tämmöisestä heart rate variability muuttujasta. Ja sitten, jos on sattunut käymään urheilufysiologialla labratutkimuksissa aikaisemmin, niin sitten, jos on semmoisia aikaisempia kynnysarvoja olemassa, niin sitten tämmöisestä uusinta polku- tai juoksutestistä voi olla hyötyä, että jos ne kynnysarvot on isosti pudonnut, niin se voi olla merkki siitä, että ylikuntoa siellä sitten on.